No niin, arvoisat ystävät ja tuttavat ja ratiritirallat. Tämän videon tarkoituksena on... No, mikä tämän videon tarkoituksena nyt olikaan? Tämän videon tarkoituksena on näyttää teille minun uutta yöpaitaa. Muumi, pappa. Tos on haisuli, jos kaikki näkee. Takanta on. Siinä on tommoset housut. Hiukset ja housut. Housut ja hiukset. Mikäs paperiperhana tässäkin oli. Sitten kun mennään lähemmä, niin ei näy mitään kuin housut vaan. Ja sitten kun mennään tälleen kyykkyyn, niin näkyy puoli päätä. Näin. Että tämmönen yöpaita sessio minulla. Että näin. Niin tossa on se saakelin. Missä se haisuli on tossa? Tossa on haisuli, tossa on muumipappa. Näin. Ja tässä on kuvia. Että näin. Hei hei.